Nää printit on näköjään aika hankalia käytettäviä. Nää tossa yhden jo joku purkanut jo heti uudesta. Heti oli poikki vittu. Heti oli poikki perkele sitten niin. Katsotaan. Tuleeko tässä kasaamisesta yhtään mitään? Katsotaan. Tää jotenkin pitäisi laittaa tähän. Tänne näin. Mut samalla. Meniko tää nyt sitten liian lyhkäiseksi tää homma nyt? Eiku miten? Tälläipäinhän se meni. Ja sitä pitäisi tulla lisää. Vetämällä. Mutta toimiiko tää nyt sitten ollenkaan? Ei tämä nyt toimia. Tämä ei pyöri enää. Nyt tää liimautuu kun hassäkä kiinni. Hei vittu, tää on pilalla. Tämän pitäisi pyöriä. Nyt se lähti pyöriä. Saatana nauhaa lisää. Nauhaa. Näin se pitenee. Vielä. Ja laittaa tohon. Tohon noin pistin pikaliimaa sinne. Heti piti liimaa. Se on liian löysällä. Tää on kakas. Joku näitä tekee kato työkseen kokoinen. On varmaan mielenkiintoista hommaa. Aika piukeella. Piukee on hyvä. Piukee meininki on aina hyvä. Jos se laittais tohon valmiiksi, noin. Ja. Sitten koittais ujuttaa tuota. Kummas puolta toi pitää mennä. Vittu enää. Mennään sitä tuota välistä. Välistä. Jumalauta. Helpommalla pääsee kun käy kaupasta ostaa uuden. Joo, ei se. Ei se nyt toimia. Vieläkään. Nyt se menee väärin. Väärin. Tuolta välistä. Ei vieläkään lisää. Tää on tätä. Nyt se on tietenkin löysä. Oi vittu, kattokaa nyt kuinka helppoa tää on. Tää on yksinkertaisesti plug and play perkele. Ei. Ei. Mene nyt sinne saatana väliin jo perkele. Ei se pysy. Ei se pysyvä. Mitäs nyt tehdään? Haetaanko vasara? Unohdetaanko homma? Vai vielä kun taistellaan? Mistä sen kuuluu mennä? Se olisi siellä.
pyöriikö tuolla sisältä. Ei pyöriä. Voisi se toimiakin. Kansi kiinni. Vähän se on tuossa löysästi. Löysästi joo, tulee varmaan vitu hyvä video. No, kokeillaan jos se toimis. Vaikka tohon noin. Taksikulut. Jotensakki. Ois tohon toinen. Muut kulut selvitystuotteeseen. Yhteisön markkoja. Nythän se alkoi toimii. Jee! Yeah! Kiristyy itsestään. Semmoinen vaihtoehto tulee karakelistoihin. Muutos. Numeroidaan, ei ole enää nimillä, vaan numero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50 asti, vaan 55. Onhan tässäkin vielä, mutta ei ole kerinyt. Jatketaan näihin kuvia tunnelmiin. Rollet, paska vittu.